Koitapas käydä Erkin luona kysymässä, mitenkä se nyt oli se. Pitikö se olla ne katkojänkäreet auki vai kiinni? Että se kipinä lasahtaa. Mutta panna paussi, jotta me pääsen autosta pois. Käypäänpäs kysymässä, mikä on homman nimi. Kopi. Moi. Ei taida Erkki olla pihassa. Ei se taida olla sängyssä nyt. Kautta onko valot? Autotallissahan se on. No se on jotta puuukkoja vuolemassa. Se on jotain siellä tuossa. Pitää käydä kahtomassa mikä. Annapas sitten. Katohan voi miten Aino on laittanut nätisti tänne kaikkea. Autotallissa kuulemma on rovehtimassa Aino. Sanoo, aukasepas minulle tuota ovea. Minulla on assistentti. Aha. Mitenkäs tässähän on etten minä puttu tuonne rasvamonttu. Päivä. Onko? Sinä oot kuulemma tiellä jotta rovehtimassa. Sanoo rouva teidän. Jaa, puukukkoja puolemassa. Niin. Kärsiikö tällä miten kuvalla? Onko sulla tyttökalenteria seinillä? Ei oo. Se, Eikä tule. niin se ei varmaan rouvakka tykkäisi. Onko sulla minkälaista kalenteria? Ei. No menisi se sinulla tällä joku auto- tai traktorkalenteri. Ai niin menisi se tosi. Akuankan tuo lukuja. Mitäs se muuten sinä tiedät? Akuankan lukuja. Annapas mie, kun niin tässä pystyy kävelemään ei puttomiin. Pystyy, ei puttu tuostakaan. Aha. No nyt Älähän nyt, kun mie tähän pääsen hollille. sen verran myöhästytte nyt, kun minä bensaletkun vaihdan. Niin. Ja oon minä näitä vaihdellut ennen, niin kun en ollut Kotville vaihtanut, niin pirkekkänä yllättävän näpylikäs laitettava. Jaa. Si et tuossa tietysti keskittynyt, että sinulla mennä ajatukset johonkin muuhun. Niin. Niinhän ne mennään, veikkoneista on kaikenlaista jääsahvuut ja silipuhakkuta. Niin. Niin pani uuden tuon bensaletkun, kun rupesi Eli tämä on nyt se... stiilihän tämä on. No se tuolla on, kato, kun se on helekkarin, tämä kaasutimenähän kaasutimet joutuu pois ottamaan ja kaikki nuo, niin kun se on tuonne sitten, kun tankki on täällä alla eri. Niin se on kyllä minä muistin, miten se tehdään. Onko pitkä aika, kun edellinen oli? Enpä muista, kun olen minä näitä tehnyt muille niin kuin itselle. Tämä on oma saha. Niin. Jotta sitten nuo kalavot, samalla kun oli kaasutin irti, niin nämä kalavot vaihdoin. Joo. Kaasuttiminen ja semmoset siinä laitteet. Onhan siellä tuokin vielä pitää muistaa laittaa paikalle. No mä menen nyt siihen. Pientä näppäsemistä. Niin, eihän se nyt kovin kummasta ole. Tämä minä vähän puhaltelin. Kun Savottaan pitää joutua. Aha. Niin se kävi nuoriso ajamassa sinulle niitä puita viikonloppuna, niin... Niin, ne kävi kaikki pöllit ajamassa ja nyt on uutta tehtävää. Joo. No mä menen nyt. Niin, se on semmoista, se on tämä juttu. Eihän tässä loppujen lopuksi. Kyllä nyt noin ikään äkiksestä joku tunti meni mulla, vaan onpa se nyt siinä. Joo. Vaan. Sinulla on hirveästi täällä vaikka mitään. On. Tämä pitää minun vielä, joku, kellä on ollut vanhemman mallin ruohonleikkuri, se tietää, että tämä on bensiinitankki ja tässä on kaasutin. Ja yksi tuolla tuttu kaveri sanoi hänellä tämä tankki, oliko se löysällä ollut tämä pultti ja se oli rämissyt siinä ja irronnut tämä korvakko irti ihan. Jaa. Niin se minulle sanoi, että sulla niitä mahtaa olla. Minä sanoin, onhan minulla näitä useampiakin tuolla, kun minä ennen laittelin jonkun verran ja sitten puriin. Niin. Kun on semmoisia, jotta ei pystynyt ennen mitään muuta tekemään kuin ottamaan varaosiksi. Niin tuosta laitan sille yhdelle kaverille tuon kaasuttimen.
liittymän ja tuo tankkisysteemi. Joo. Onko tuo vielä olemassa tuo Joensuun konekeskus IKH näkyy mainos? Sehän onkin olemassa. Sieltäkö sitten niitä ossia aina haittaa? Mistä sieltä tykät? traktoriin enempi ja Joo. osaa sen näkyy. Ai, miten hyvä kuva on siellä. Niin tästä kun kärsii keskeltä kävellä. Kersi. Ihan saat kävellä. No tuossapa kun on tuota roijuu eessä. Ei ole mitään ongelmaa. Onpa hyvä kuva. Mistä olet tuommoisen Massa ja Verkusonin kuvan saanut? Enpä muista. Niin, tää ei ole ihan samanlainen kuin minulla on. Tää on 3 sylinterinen. 3 sylinterinen, mutta... Onpa hyvä kuva. Diesel 35, joo. Tähän jos tuosta painastuu. Ei kun viskas vikaisuutta. Noin. Tuossahan se on tuo... Aivan. Tuossahan se on tuo... Kalamiehet, ne tietää tuon. Se on apumatikki. Aha. Ja sen ikä on 53 tai 4 on tuo lähtenä. Sitten tässä on tämmönen, tässä lukee, että PK Pohjois-Karjalan kylätoimikuntien köydenvedokilpailu, ensimmäinen palkinto 90. Ai hyvä ihme kuiten, niin pääsisiköhän tuohon lähelle? Ei siinä puuttuu. No kun hirvittää, jos putoaa. Ei tarvi hirvittää. 6 jumpuroi toisessa kädessä, niin Joo, no onpas sitten. Kato, kun meillä on painavat miehet vetämässä, niin viimeinen mies, kun 6 vai 5 siinä on, niin viimeksi pantiin kaiken painavin pitkälle maahan ja jalakkaan kiinni. Niin ei jaksanneet vettä tois. 6 miestä ja nainen. Niin, se nainen. Niin no esittelepäs mitä sinulla on muuta. Eihän mulla. Mut siisti on tää, kun täällä on kaikki niinku ojennuksessa. Ei tää ennen ole siisti. Kun ei vaan kuitenkin niin nuokki avaimet, siinä on numerot yllällä, minkä numeroini on. Ja... Ajan patina on iskenä. Onhan tää nyt siis niinku ihan, eihän meidän autotalli voi sanoa sanaksi alakkuun. Tuossa on tuo, kun näitä laittelivat ennen näitä korvarenkkaita, niin tuolla aina piti tehdä reikä. Nahkapas. Tässä on menossa nämä, ne kiinnostetaan tiedoja. Tiedapajalla tehtiin. Nämä on menossa yhteen traktoriin tuonne lohkolämmittimen. Minkä verenpaineen mittari on siinä? Joo, tää on painemittari. Meinasin mitata puristukset tuosta koneesta, mutta tää ei käy, pitäisi adapteri olla. Aha, no niinpä vaan, ei ole samanlaiset töpselit. Niin. Joo. Niin. Voi että isot nuo. Mitäs minä tästä näyttäisin? Katkaisijat. Eihän tässä nyt kummivehkeitä ole. Kierteitähän minä pystyn tekemään monenlaisia. Kun nuo ja sitten tuolla. Niin no, kierretapit on nyt jossain. Onkohan ne kylän? Onko teillä käynyt joku sitten käyttänyt sinun tätä tallia, jotta ei ole panneet paikoille? Onhan niitä käyttänytkin, mutta nyt viime aikoina on vähempi ollut. En nyt osaa sanoa sen kun... Tuolla lukkoo sulake. Mikä sulake? Ei kun laatikko on, jossa lukkoo sulake. Niinhän niitä pitää olla vähän lukkettu, että vähän itsekin tietää. Tuossa on näitä polkupyörän dynamoja. Jos joku on tuommoisia vaille, niin tuossa on 3 joutavua. Jos joku haluaa entisöidä entisöidä. Ja täällä on yksi semmonen juttu. Tässä. Mitä tässä lukkoo? Kuparin rikaste. Kuparin rikaste. Ensin kuppari. Tää on vain nyt mennyt ryynilöksi tiellä vähän. Kun Hammaslahden kaivoksella alkoi tulla kuparin rikastetta, kun rupesi pyörimään. Tässä on ensimmäisestä niistä otin kuparin rikastetta itselle ihan muistoksi. Onko sulla kiipeä tiellä? Altaa olla. Jutti aina tuolla tuvassa. Lyöntiroput.
Niin, ne on niitä lyöntiroppuja semmosia, missä on se roppu paikalla ja se naula. Mikähän tässä on? Siinä on jotta pieniä työkaluja, olisiko? Joo. Niin on. Täällä on tällä paikattaan muista korvassa vaikut. Ei kun rengas. Eipä tiellä ole sen kummempia tiellä. Lämpövehe sinulla on tuossa, jos tullut kylmä. On lämpövehe. Jo raakona tuossa. No, tuo ilmakompura tuossa. Tuossahan on joku hyrrä. Hyrrä. Niin. Joo, siinä on hyrrä. Siellä on ihan niin kuin maitopeilari. Tuo. Niin. Se on ruisku. Tuolla on mukava kello. Niin on. Hauska. Se on ruisku, tuo muoviruisku. Ja en tiedä. Niin tämä. Suojalasit. Niin mikäs se tämä tämmönen on? Mirkeli. Niin, Mirkelihän tuo on, kun katsoo kahdella silmällä. Niin. Joo. Minun pitäisi käyttää tuossa varmaan se viikate ensi kevääksi. Siinä sen suo. Ai, sinullahan on täällä puhe, tänne voi soittaa. On. Se on niitä isoja halakoja. Niin. Mulla on ihan semmoinen ensimmäinen puhelin. On tallessa. Mulla Sitten ei kun ollut minä iso. aikoinaan korjasin noita seinäkellojakin ja vaihtelin koneita, niin täällä on Niin on. täällä on ja niistä ne on vähän huonoja, niin ne tuli tänne. No peili on sen, että sopi nuolasta kulmakarvat kohdalle, kun lähtee tuppaan. Peili on. Sitten tässä on tämä kone, millä tehdään reikkeen revennyttä huovua alennutta. Jaa, Tässä kun pannaan tähän kiinni. just. No niin on. No tuossa on yksi tankki ja kaasutin kanssa. Tämä on vielä vanhempi kuin tuo. Se on tuommoinen, joka sille pitää olla. Niin, Tämä on vielä vanhempi malli. joo. No niitä mikä se on se yksi sytkyttäjä. Enpä muista nyt. Tuossa jos olisi ollut traktori, niin eihän tuosta tullut vaihdettua tuo polttoaineputsari. Jos ei potki yhtään ajaa, niin... Kesällä vaihdettu. Niin. Joo. Ja akuankkakalenteri on. Onko kalenterissa... Ei ole, tää on vanha. Tämä on vanha Santeri ja tämä on toinen Santeri, toisella luokalla ollut Santeri. Joo, se on tosi vanha. Nyt on Santeri tullut niin vähän, että tämä on nuo iso amppispesä istumassa. Niin. Et se ole kahtunut vielä. Niin en, pitää käydä kameran kanssa siellä joku kerta. Niin tämä Santeri on, Tämähän se oli puuajossa viimeisimmässä. niin tämä on jo yli harttia. Eikä Ei, kun kun Santeri. pölkkyjä olla ajamassa Niin, Santeri. Niin, Onko minun puuta? Siun puissa oli Santeri, eikö Aaretti? niin Santeri on nyt armeijat jo käynyt. Ja Niin, on jo 30 hyvän matka. Semmoinen. Joo, mutta hirmu hyvähän tämä on tämä systeemi. Ja ajaa hitsapuolella. Hitsauspuoli on sitten siellä on betonirakenteet ympärillä. Mutta tuo on kyllä ihan huippujuttu tuo. Tässä on, minä aina talvella, kun talvella ajoin mopedilla. Niin, Otan lähikuva tästä. Tämähän on nastarengas. niinpä muuten on, kun katsoo paremmin. Niin minä aina tämän talveksi laitoin etupyöräksi. Joo, Kun naapurin koiraa piti kuljettaa talvellakin juoksuttua. No nyt kun minä en talvella aja mopedilla, niin minä en vaihda tuota. niin justi. Ja tuo kone, ei tiettäisi eillä mikä tuo on. Tulee tuo. Mikä yllätys on. Kompressori No, joku. ilmakompurahan se on. Joo, mutta jakkara on mukavan näköinen näpäkkä pikkunen. Niin tuo. Niin. Niin. No siinäkin pitää istua, kun mä aina ajoleikkuriin laitan joskus. Niin. Sitten täällähän on lattialämmitys. Niin ja sitten arvelin just, että kun täällä ei silleen kylmä ei ole. Mutta jos täällä ei ole lämmitys vielä. Niin. Mutta jos, Jaa. mutta jos pitempi aikaista remontin korjuuta tiedät, niin sitten paan tuon lattialämmityksen vielä. Joo. Muutenhan minä tuolla.
Niin. Ei ole iso tuokkaan lämmitin, vaan ihme kumma siitä riittää Niin. tämä lämpiä, kun tää on vyllin kanssa tehty. Onko sulla pitkä ollut tää opala? Mikä on se ollut, en muistakaan. Liekö noita olemassakaan ennen? Enpä tiedä. Eipä se joskus pelopaa kerta. Helkkari hyvin. Niin rasvamonttu on tässä, kun minä aikoinaan tämän tallin tein, niin sitä kun aikoinaan niitä pihassakin niitä öljyjä vähän yritettiin vaihella ja Jooni alamäkkiä ja sitten pölökyt sinne ja lankkuja pitki siihen. Ja minä sanoin, minä kunhan tallin tein, niin siinä pitää olla rasvamonttu. Niin. Ja minä tiedän yhden rasvamontun tuolla no nyt purkivat pois sen työtuvan niin sinne piti polvet kokalla olla, kun auto alla olit. Joo, eihän sinne jaksa kukaan olla semmoisessa asennossa. Mutta tässä se olla selkä suorana. Joo, no niin, se sitten, pitää ollakin semmoinen. Nousturissa olisi paras. Nousturissa olisi paras, vaan kun No jospa se antaisi Eurojackpotissa meille perjantaina, kun meillä on porukka veikkaus. Ei vaan pitäisi tehdä sitten Kokonna uusi. Niin kato, kun ei tähän sovi autoon nostaa. Ei kun kokonna uusi. Niin. Niinhän se pitää tehdä. No tuossa, joo, ei mitään. Joo. Aivan. Me oltiin nimittäin menossa kaupalle majo-osto, niin arveltiin, että käyvä. Niin, se kysymys unohtui nyt. Mitenkä ne piti olla ne käret, jotta se lasahtaa? No auki vaan silloin, se purkkaa sen latauksen. Niin silloin, eli auki oli se oikein vastaus. Ja niitäkin oli. Eli onnea vaan kaikille, jotka ties. Joo. Mulla ei nyt tässä oikeastaan muuta ole kuin Päiväettonelle. Niin. Joo. No eipä mitään. Me lähdetään sinne kaupalle. Niin, on mulla sahaa kokkeilematta vielä, mutta kyllä se toimii. Minä tiedän se ihan. Joo. No eipä mitään. Tänään on keskiviikkopäivä, niin toivotellaan kaikille oikein mukavaa keskiviikkoa ja alkanutta joulukuuta. Niin. Ja heippa vuonna.